Juu, terve. Tervetuloa katsomaan uutta videota taas. Tässä videossa kuvaan sellaista taas perusajamista, niinku miten normipäivänä ajan ja tälle. Mutta meikällä tuli uusia osia. Ostin uuden tangon ja uusi dekki tuli tossa viikko sitten. Mä olen laittanut sen lautaan kiinni ja ennään kasaa tanko nyt. Joo, nähdään. Joo, saavuttiin tänne halliin. Elää vittu. Joo. Oi, Sitten. et loita Elää. Vittu rauhoit. Joo, nyt saavuttiin hallille. Tämmönen halli täällä. Sitten siinä on toi Toni. Ja meikäpä esittelee tässä skuutin nyt tässä. Tää uusi tanko, minkä määrässä tuli tänään. Mitä Joo, tässä on tää uusi tanko, mikä tuli tänään, Kore Apollo V2. Tässä on tää uusi mutukka, eli dekki. Tämmönen SV Avex. Sitten uudet honeycoret ja... Joo. Siinä on toi... Noniin. Ilmari. Lukas. No niin, nyt tulee kaikilta meiltä. Tonilta. Lipolta minulta. Mottelta ja Lukelta klippejä tähän näin, niin joo, nauttikaa. Aloitetaan helpoimmalla. Aloitetaan tekemällä lämpötemppuja ja sitten mennään kovemmin. Otetaanpa huppari pois. Näyttää. Siinä oli vähän flyouttiin noita klipsuja. Nextiin me laitetaan Luken kanssa padit. Lähdetään vähän kiskoo
Tai siis tekee temppui tohon kaareen. Tohon kaareen, just tohon. Joo, laitan kamera kuvaamaan ja lähdetään katsomaan mitä saadaan tän kanssa aikaiseksi. Ton siis. Joo. Nähdään. No niin, lähtee. Joo. Hyvin sai tuntumaan. Saa uusiin osiin. Ja joo. Näin ostas uusi video paketissa. Joo. Muista tilata, tykätä ja kommentoida. Ja kertokaa, tykkäättekö enemmän GoPro-klipeistä vai niinku näistä. Et on kuvattu niinku jossain muualta ja tälleen. Kertokaapa tuolla kommenttiosiossa. Ja katso tän IG-haltuun tossa. Joo, tohon. Tohon noin. Oo paikallas! Käykää seuraa ton IG:tä. Joo. Nähdään ensi videossa pojat. Ja tytöt. Joo, näihin kuvia tunnelmiin. Moi moi. Tilaa kanava.